menestystä täydensi Wilkinsin maanmies Christopher Froome, joka kellotti 9. etapin toiseksi parhaan ajan. Kokonaiskisan kansalainen Gary Evans jäi tänään 6. Australialainen joukko lähti loppuviikon vuodessa lähes 2 minuuttia Wilkinsin perässä. Huomenna tuurilla vietetään välipäivää. Suomessa kasvaa tulevien vuotien pyöräilyn lupauksia. Yleurheilu tapasi porvoolaisen Joonas Hertta. Hän jatkaa ammattilaiseksi tuoreen valmentajansa viime vuonna pitkän ammattilaisuransa lopettaneen Shelley Sjöströmin. Porvoon Lukurotie-katuja asteleva 20-vuotias Joonas Henttala voi tulevaisuudessa olla hyvinkin suomalaisen AT-pyöräilytoimijan.